No niin, hyvää iltaa kaikille. Ja nyt ollaan kysyttykin tuossa kommenteissa, että milloin tulee videota, niin tässä teille video on tulossa. Ja joo, eli mä ajattelin puhua teille. Mä siis kommenteissa kysyttiin, että minkä takia mä poistin sen videon, missä mä puhuin päihteistä, niin oli ehkä lähinnä se, että mä en ole hyvä puhumaan mistään päihteistä, mikä ei hirveästi itsellä ei ole ikään ole käyttänyt mitään päihteitä, huumeita tai alkoholia olen käyttänyt kyllä, mutta en niin, että voisin siitä puhua, että olin alkoholisti. Sen takia poistin. En ole tosin käyttänyt koskaan muuta kuin viinaa ja alkoholia niin kuin ylipäätään. Mutta nyt mä olisin teille puhua semmoisesta aiheesta kuin mielenterveys ja elämä, kuinka tärkeä se elämä on. Ja lähdetäänpä liikkeelle. Elikkä mulla on, mä voin myöntää sen, ja en ole siitä hirveästi teille puhunut, koska joillekin se voi olla vielä semmonen tabu, että mielenterveyspotilaat on jotenkin. Mutta siis anyways, niin mulla itsellä on mielenterveysongelmia ollut vuodesta 2013, tai ne alkoi siinä 10 vuonna. 2010, kun mulla oli rankka ero. Muija petti. Meidän piti hankkia lapsia. Ja kaikkea perushommaa. En ole enää katkera hänelle. Enkä halua muistella enää millään pahalla. Hän oli ihana ihminen. Mut asiat meni miten meni. Mut siitä lähti mun ralli sitten mielenterveyskuntoutujana ja mä joudun osastolle. Mä en alussa halunnut lähteä osastolle, koska mä pelkäsin, että mut leimataan hulluksi. Ja näin. Ja se oli niin jotenkin hankala lähteä osastolle. Mä olin semmonen tyypillinen suomalainen mies, että en minä nyt apua tarvii. Kyllä mä nyt pärjää. Aina mies pärjää. Mutta kun mä oon entinen koulukiusattu, mikä johti siihen, että mä oon mitä mä nyt tänä päivänä oon. Ja monet hommat, mitkä mä jouduin kokemaan elämässäni, on tuonut mut tähän, että mä olen mielenterveyskuntoutuja. Mutta se ei ole tehnyt musta huonompaa ihmistä. Se on tehnyt musta voimakkaan ihmisen. Ja että mä osasin hakea apua silloin, kun sitä tarvii. Ja mä hain sitä apua. Tai mun puolesta haettiin apua. Mä kävin sitä ennen ammattikouluaikoina psykologilla puhumassa. Joitain kertoja. Määräsi mulle masennuslääkkeet, mutta ne ei natsannut mun epilepsialääkkeiden kanssa, joten se lopetettiin. Mä silloin heti hänelle sanoin, että nyt lopetetaan nämä lääkkeet, että ne ei natsaa mun omiin lääkkeisiin, mitä mulla oli silloin. Mä olen sairastunut 16-vuotiaana epilepsiaan ja alkoi just siihen pahaan aikaan, koska mä olisin halunnut mennä inttiin. Mä sain C-paperit ja näin. Mutta se oli aika rankkaa ammattikouluaikoina. Mä nyt avaudun teille kaiken, mitä mä oon. Ei nyt ihan kaikkea kumminkaan. Mut
mun äiti sairastui. Ja se oli helvetin rankkaa elämää. Mähän pysyin vahvana. Ja silloinen muija-ystävä, tai muija, tai ei saa käyttää ikään muija nimeä, koska se on helvetin alentavaa. Mut siis mun tyttöystävä petti mua ammattikouluaikana. Se oli ensimmäinen kerta, kun mua petettiin ja kaikki meni niinku ihan kirjaimellisesti päin vittua. Anteeksi nyt paha kiroilu, mutta tai ei saisi kiroilla, mutta niin. Se petti mua. En ole katkera hänelle enää. Se on ollut mikä ollut, en mä jaksa enää niitä muistella. Mutta se äidin sairastuminen oli kaikkein pahinta, mitä mulla ikinä on tapahtunut. Ei se ollut mitään sen rinnalla, että rakas tyttöystäväni, ketä mä rakastin vuoden, petti. Oli sekin kova, mutta siitä päästiin yli. Ja se oli kova kokemus. Sitten mua ammattikoulussa kiusattiin aika paljon rankalla kädellä. Sitten kun vielä ala-asteella, alakoulussa kiusattiin, yläasteella saa olla rauhassa, mutta sitä ammattikoulussa se sama homma jatkuu. Ja mulla oli pääkoppaseota. Pahinta oli se, että se kaikki paska tuli yhtäkkiä samaan aikaan niskaan. Siinä vaiheessa mä lähdin psykiatrille ja puhuin. Mä sain puhuttua ongelmani. Ja se helpotti. Mä voin sanoa jokaiselle ihmiselle ja mä voin taata sen, että puhuminen kannattaa. Älkää olko juntteja tai älkää olko sellaisia ihmisiä, jotka on sillä en minä apua tarvii, vaikka oikeasti tarvii. Mä oon tarvinnut apua ja mä oon saanut sitä. Mä muistan silloin ensimmäisen kerran, kun kaikki tää rysähti niskaan, niin siis mulla on ärsyttävä tapa keinoa tällä tuolilla, anteeksi. Mä tiedän, tulee kommentti, että älä nyt keinu sillä tuolilla, mutta muistan sen ensimmäisen kerran, kun mä olin valmis lopettamaan mun elämän. Mutta ei siitä sen enempää. Se oli silloin, mä päätin, että nyt tämä kärsimys saa riittää. Ja en tehnyt sitä. Jos mä olisin tehnyt sen, en olisi tässä teille puhumassa. Mutta joo, äidin sairastuminen oli rankkaa. Ja mun isä oli muutenkin semmonen, mitä oli. Hän on ollut aina hyvä isä. Ollut kiitollinen, että mulla on semmonen isä, kun se on ollut. Mutta ehkä vähän olisi saanut olla hellempi, höllätä väliin jossain asioissa. Mut sitten mä tosiaan lopulta meni kaikki niinku, otan laki pois päästä, että tässä on lakki päässä istumaan, mutta mä hain apua sitten lopulta, kun mä jouduin ensimmäisen kerran osastolle 2013, 12. Sitä ennen 2010 mulla oli tosiaan se rankka suhde, missä kävi miten kävi. Ja se taas oli kaikki paska heitettiin silmille.
kaikki tarmahti niskaan ja Kaikki tapahtui taas yhtäkkiä. Ja siinä piti olla kaikki mahdolliset hyvin asiat. Mä myönnän sen aikana, että kun mä olin sairas, mä olin täysin tyhmä. Ja mä en osannut kontrolloida omaa vihaa. Ja se viha johtui siitä, että mä en tiedä mitä mä teen itseni kanssa. Siihen aikaan multa kuoli läheinen. Ja en mä osaa muuta siihen sanoa. Siinä oli rankkaa se 2010. Läheinen kuoli, joka oli mulle tosi tärkeä. Mä asuin sen luona sen ajan, kun mä olin ammattikoulussa, eli mun mummulla. Se oli mulle kaikki kaikessa. Mutta rumpa alkoi taas sitten 2000, en nyt muista kumminkin. Ja mä menin lopulta osastolle ja mä ei sairastunut no miten se nyt sanotaan. Mutta anyways, mä sain psykoosin. Tuli psykoosi. Ja se oli siinä. Sitten sieltä mä lähdin luovimaan näitä osastoja on ollut pitkällä ja lyhyellä. Mutta sitten mä olin paljon näissä asumisyksiköissä, tällä hetkelläkin asun yksikössä. Et siksi mä puhuin haaveistani autoista ja näistä vielä sitten, kun mä pääsin omilleni ja elämä järjestyy. Mä oon asunut kaikki paikakunnat, varmaan, ootas nyt. Laskin tuossa mielessä, että varmaan 4 mestaa on käynyt läpi. Ja mä oon leitellyt pihalle, milloin mistäkin. Yleensä se on ollut väkivallasta. Mä en ylpeile enkä flexaa, että mä oon ollut väkivaltainen tyyppi. Siinä ei ole mitään flexattavaa. Muistakaa, väkivalta ei koskaan kannata. Älkää tehkö niin kuin minä teen. Mutta kun sitä joutuu alistumaan väkivaltaan nuorena, niin sitä jotenkin rupeaa pistämään hanttiin ja takaisin. Anyways, palataan nyt taas asiaan. Niin, taas tuo anyways tuli, mutta antakaamme sen anteeksi. Ja mä lensin pihalle paikoista. Yhdessä paikassa mä saatoin olla kuukauden 2, jossakin puoli vuotta, vuosi. Yhdessä paikassa mä olin 2 vuotta. Tässä mä oon ollut vähän pitempään. Ja tässä on oltu semmoisessa syvissä vesissä, että mun äiti kuoli. Mummun jälkeen kuoli lähti monta sukulaista sen aikana. Ja sitten lähti mun äiti, mikä oli mun pahin painajainen. No, elämä jatkuu. Mut silti se oli kauheinta. Ja se oli kauheita aikaa. Auta oma äiti. Mut siitäkin on selvitty ja tässä sitä ollaan. Mut se, että mihin mä halusin painottaa, että mulla on ollut koko elämäni jonkun sortin mielenterveysongelmia, mitkä on tullut sen esiintynyt jollain lailla vihalla
tai surulla tai masennuksen ohessa. Mutta en päivääkään kadu. Kyllähän niin väliin tympäsee se, että miksi mä joudun tähän kierteeseen. Mutta ilman sitä kierrettä näitä niinku avun hakemista, niin ei olisi ollut mitään mulla enää elämässä. Mä olisin varmaan häipynyt täältä ikuisuuteen. Niin monta kertaa, kun mä sitä yritin. Eikä tämä nyt ole mitään säälin hakua eikä mitään. Ja mä tiedän, että itsensä vahingoittaminen ja kaikki tämmöiset on niinku säälittävää. Ja itse, ei se säälittävää ole, mutta niinku avun haku ei jollain lailla, mutta on se myös, jos tää niinku tehdään jotain ja se on lopullinen päätös, se on itsepäistä. Koska muistakaa aina ne, jotka tätäkin katsoo, jos teillä on jotain MT-ongelmia, niin muistakaa se, että se itsensä vahingoittaminen ja lähteminen täältä maan päältä ei ole mikään syy. Te jätätte tänne hyviä ihmisiä kaipaamaan teitä. Ja muistakaa sekin, että elämä ei ole lopullista. Elämä ei ole semmoista, että se jatkuu koko ikuisuuden. Me eletään tällä maan päällä koko elämän ikuisesti. Miten mä teille selitän? Yritän tavuttaa tätä jollain lailla, mutta siis me lähdetään täältä joskus, mutta muistakaa, että ei ole ikinä oman käden kautta. Tää oli mun tarina. Miten musta tuli MT-kuntoutuja. Kiitos kun katsoit tämän videon. Paina peukkua jos tykkäsit. Paina peukkua jos et tykännyt. Kommentoi alas. Ja muistakaa, että meillä on aina täällä joku, joka kuuntelee. Jos ei kaveri, paras kaveri, jos ei vanhemmat, jos ei perhe yleensäkään, niin aina on hoitoapua. Jokainen sielu on tärkeä. Ja jokainen ihminen on tärkeä. Muistakaa se. Harri kiittää ja kuittaa.